Hei, nimeni on Päivi Laitinen-Slotte. Kerron teille tänään ajankohtaisen teollisuustyylin ja harmaan värin avulla sisustamisesta. Patinoitunut, ajanhampaan rappeuttama vanha teollisuusmiljöö on noussut arvokkaaksi osaksi kulttuuriperintöä. Alkuperäisestä tarkoituksestaan muuhun käyttöön otetun tehtaan rosoisten, kuluneiden ja osittain poispudonneiden pintojen hohdokkuus saa pohtimaan sitä, kuinka materiaalit käyttäytyvät vanhetessaan. Mielessämme liikkuu kuvia harmaasta lautaseinästä, paljaaksi kulutetusta betonilattiasta, vaaleaksi kauhtuneesta pihapenkistä ja kiviportaikosta, johon askelet ovat kuluttaneet syviä polkuja. Harmaaseen tai valkoiseen sävytettyihin lattioihin jää esiin sopivasti puun alkuperäistä sävyä. Puulattioiden lisäksi patinoitunutta puuta muistuttavia kuoseja näkyy yhä useammin myös keraamisissa lattioissa. Skandinaavinen ylpeyden aihe, vaaleat puukalusteet, pääsevät kauniisti esiin uusien neutraalien lattiasävyjen seurassa. Menneisyyden kaipuu ja suhde tulevaisuuteen tuntuvat saavan toisistaan otteen harmaan värin välityksellä. Pystysuuntainen raitakuvio koostuu 7 eri tapettikuosista. 5 eri harmaan, parin valkoisen, 2 sinisen ja muutaman lämpimän murretun sävyn avulla taidokkaasti laadittu kokoelma vaatii huolellista suunnittelua, mutta palkitsee yllätyksellisyydellään. Kauttaaltaan harmaa huonetila muuttuu kiinnostavaksi valossa himmeästi hohtavien metallisävyjen ja muutaman huomioelementin avulla. Kovat ja kylmät harmaan sävyt vaativat seurakseen ylellisiä, huolellisesti muotoituja kalusteita ja käsin valmistettuja esineitä. Lämpimät kuparin ja kullan sävyt vastaavasti kaipaavat kontrastia vastaväreistään, petrolin sinisestä ja turkoosista. Toisaalta pelkistetyn tyylin voi venyttää myös romanttisen maalaistyylin suuntaan. Silloin betonin harmauteen yhdistetään pastellisävyjä vaalean sinistä, kalpean keltaista, vaaleanpunaista ja vedenvihreää.